haluat ehkä kerätä jokaiselta oppilaalta havaintoja, linkkejä, kuvia tai muuta vastaavaa ja tuoda nämä kaikille oppilaille nähtäväksi. Tämä ehkä onnistuisi keskusteluryhmässä, mutta on aika kömpelö. Sen takia käytämmekin toista työkalua, eli tietokantaa. Ja kuten kaikkialla, tällekin annetaan nimi ja kuvaus. Hyvä olisi ehkä sallia hakusanojen kommentointi. Voit määritellä ajankohdan, milloin tietoita, toisin sanoen kuvia tai linkkejä, milloin niitä voi lisätä tietokantaan. Ja se määritellään tällä saatavilla alkaen ja saakka. Luettavissa tarkoittaa sitä, että tietokantaa voi selailla ja eri ajankohtana kuin milloin tietoita voi lisätä. Voimme myös arvioida. Voimme tässä käyttää vaikka 10 maksimipisteenä. Varmistus siitä, että arviointi ei ole rajattu johonkin tiettyyn päivämäärään. Meillä ei vielä ole kenttiä tässä tietueessa, eli ei sellaisia ruutuja, mihin voimme kirjoittaa kuvauksia tai liittää linkkejä, vaan ne pitää luoda. Eli aloitamme luomalla kenttä. Luon ensin verkko-osoitteen. Haluan, että niitä linkitetään ja että avautuvat uudessa ikkunassa. Seuraavaksi luon kuvan. Yksittäisnäkymässä haluan, että kuva on korkeintaan 400 pikseliä korkea. Listanäkymässä haluan, että kuva on korkeintaan 150 kuva-alkiota korkea tai leveä. Ja luon vielä tekstikentän. Tämän jälkeen selailen näkymiä. Tässä voin muokata yksittäisnäkymiä, eli laittaa tähän otsikoksi jonkun oman. Ja voin myös muokata listanäkymää. Tietokannassa ei ole vielä tietoita, joten aloitan lisäämällä yhden. Tässä näen yksittäisnäkymän ja tästä näen listan. Menemme nyt oppilaan näkymään. Oppilas avaa havaintoja tietokannan. Hän ei pysty vaikuttamaan tähän ulkonäköön. Hän pystyy ainoastaan näyttämään listana yksittäisenä. Hän voi hakea tai lisätä tietueita. Tämän jälkeen kaikki tietoet näkyvät kaikille oppilaille. Opettaja voi selailla listana, hän voi kommentoida ja arvioida.
Opettaja voi sen jälkeen saada yhteenvedon kaikista tietueista.